No niin, nyt rupeaa olemaan korraleoksen leiri aika vähissä. Korjaan koraleho. Koraleoksen leiri. Syödään vielä ruisleipää, mitä jäi muutama pala syömättä. Niin junan pois ja lähdetään lentokentälle tuossa. Tuli 11 vähän myöhemmin. Bussilla sinne. Mitäs Make sanoo vuoden leiristä? No. Mies tykitti. Minä rötvään ja mies tykitti. On tuli 120 ekalla kokonaisella viikolla. Nyt on perjantai, nyt on tullut 93 kilometriä. Että jotakin. Vähän flunssa sävytti alku ja sullekin tuli. Ja Sitten vähän mulla toi polvivaiva. Vähän haitannut, mutta jotakin on tullut tehtyä. Mutta joo, pistetään pakettiin kohta tämä leiri. Make teetätti lippiksen itselleen tuolla paikallisella neulojalla vai mikä lippiskaupassa. Ei ole vielä kiirettä lentokentälle, se vasta lähtee Frankfurtista. Lähti tässä hetki sitten ja me ollaan samalle lennolle menossa. Toivotaan, että kone on ajoissa ja näin poispäin. Tämän näköinen kämppä rupeaa olemaan matkalaukut pakattuna ja vielä kerkee hetken rötvätä. Siinä on kaiken näköisiä ruokia, mitä jää sitten tänne. Täällä vietettiin 12 päivää tämän näköisessä 40 euroa. Entinen hotelli, joku apartmentti niin kuin nykyään. Mutta kohta lähdetään köpöttelin lentokoneen. Jää Pulu tuli vielä hakemaan tätä aamupalaa tuolla. Pitäisikö vielä antaa leipää taas? Täällä on tulla tosta noin. Onko toi kostee toi maavike? Tossa on tulla kata. Kuvaillaan vielä. Onko tässä sama kaveri kuin tätä silloin viimeksi? Juu, täällä on aurinkoista edelleen ja kohtuu lämmintä. Täällä Korralehossa. Voilà, vielä palmuja. Palmuja näkyy ja sinistä taivasta. Tämmöisen maisema. Matkalaukut pakattu ja täällä olisi ollut kynttiläkin. Joo. Avain laitetaan varmaan tuohonkin tai oveen sitten jompikumpi, mutta Korralehoksen leiri päättyy nyt. Niin, jätit sä sen auki? Tempä sitä portista. Ai niin, portista joo. Niin, täytyy tuoda sitten toisen tuoda. Totta joo, portti on lukossa, niin pitää tulla vielä käväseen tässä näin sitten takas. Alisios Playa, kiittäjä kuittaa. Katsotaan milloin seuraava kerta tulee. Kanarialle lähtee juoksuleiriä viettämään. Niin taskussa ja mä otin kirkon ulkopuolella. Joo, Korraleoksen kylää, tuolla se pussipysäkki. Siellä on joku syöttämässä niitä oravia jo. Mulla on leipää taskussa. Tää antaa. Näkyykö liikettä? Mulla on leipä täällä tätä mukana. Missä näkyy? Tuolla. Kato. Tuu hakee. Tätä kädestä. Sille, tosta. Mitä muuta? En tiedä, niin.
aika kello 16. Joo, niin siinä kävi, että se LH343, joka lähti jo Frankfurtissa tunnin myöhässä, niin se näkyi sitten täällä, että meillä lähtee ja täältä niin 3:00 vasta. Mikä tarkoittaa, että Frankfurtissa me ei keretä jatkolennolle sitten. Mutta Lufthansa on kaikki, niin niiden pitäisi kyllä sitten majoituskin meille järjestää Frankfurtissa. Ainakin näillä oletuksilla ollaan tässä vaiheessa. Tässä on monta tuntia aikaa röttätä ja käydään vaikka syömässä sitten täällä Fuerteventuran kentällä. LH343. Delayed rupee. 61-62 tiskeellä. 61-62? Niin. Toisessa päässä. Lähdettiin Maken kanssa, mikä tää nyt onkaan, Burger Kingistä. Agnus Grill Originals, 2 patties. Sulla oli joku toinen, vähennetty 13 €. Tää oli jopa 17 €. Ainakin nälkä pitäisi lähteä. Tuolla on takana noi automaatit. Niille tosiaan tilattiin se ruoka. Tuolla Makehakin jo ruoka. Joo, mä tuun. Vielä oli ruoka. 300 g ilmeisesti jauhelihaa täällä välissä. Katsotaan kohta. Raskaan työn raata ja kova leiri ohi. Tämmönen aika jytky tää on tää. Mikä tää on, superpätti 300 g. Savun makuahan näissä taitaa olla aina. Kuuluu tähän konseptiin. Jep. Instagrami on tullut päivitettyä aika ahkera tällä reissulla. Lentokeltainen täältä nyt sitten viimeinen päivitys tulee. Täältä Fuerteventura lentokentältä. En tiedä. Olisiko tää video hyvä tässä vaiheessa päätellä tähän näin. Kiitoksia kaikille mukana olleille ja kommentoijille ja tykkääjille ja näin poispäin. Kahvit tossa vielä tuon Burger Kingin ruoan jälkeen ja tämmöstä sitten tältä erää. Hyvät, tänään perjantai, niin hyvät viikonloput katsojille. Morjesta!